In this article video, a Loki performs an ejaculation. Spruits. Joo, ottakaa nakkeisin. Loki tähtää meikäläistä. Jutta, Loki on primary. Naakalla tähtää. Armaa. Temelä. Loki on primary. Wanderilla tuo BS. Ei PS. Pikkukippoa tippuu aika paljon gridille koko ajan. Boosteja ei oo enää. Leiko jammi. Loki otti uudet jammit. Tiputtakaa Loki ja selkeä Asimu alas. Jos pystyy, itseasiassa Falconi. Falconi laitoin dronettu. Joo. Pistäkää... Tai iso kiinni, pitää lähteä pois. Armaattaa läpsyä, armaattaa läpsyä. Broadcasti. Meillä ei riitä Depsi rikkoa noiden reppi. Joo. Nidi ei kauhean kauan. Siinä ei oo Se ei kestä kapakaan. Loki menee alaspäin kyllä. Onks Loki jollain arma tippu. Käykää reshipaikki. Pystyy. Lisää logistiikkaa tarvitaan myöskin. Deme hyppää läpi Otavalle takas. Pudillas. Vittu saavat Kestää, repik kestää. Nyt se logiankkuri äkkiä. Lili. Ottakaa Lili-ankkuri tai puisto, jompikumpi. Mä ei orbittaa puistoa tällä hetkellä. Ottakaa JC. Vanri tulee kentän näyttileikolla. Loki kyllä näyttää aika kuolevalta, että saatais vähän lisää depsiä siihen. Olisiko primerista Loki primary. Seuraavana Asimu. Nyt Loki saa reppiä. Lisää Se tippu. saa kukaan reppiä, mutta kyllä mä myös ne hammeroid. Hei, resetoikaa kapaketju, resekoittaa kapaketju. Dark Shikari primary vai? Joo. Pitäisikö meidän tehdä pikavaihtoa Asimuun? Siinä on pienempi tankki. Joo, tehdään switch. Yes. Imekää Asimu kuiviksi, menee pasta tai aktivoida sit pois. Raakanen uutena kohteena taas. Nidikö niillä on repeeks? Nidi ja Joo. Chimera. Jos Asimu on kuiva. Ja Tana on myöskin. Jos Asimu on kuiva, niin otetaan toi Nidi työn alle. Neutte. Joo, Asimo on kuiva. Pidä siinä yksi. Joo. Vanri saa neuttia nyt niissä kanssa. Heittäkää puhelimessakin WhatsAppiin PV. Minä laitoin. Arma lähti. Raakani tippu. Miinus Falcon. Me saadaan hämärrettyä Asimun läpi. Käy vastaan neuttileiko. Onks meillä CP Battleshipit on liian isoja tänne. Joo, PS on ihan liian isoja. Falconi ei oo, niin sitten Baali. Baali primary. Pystyykö ihmiset syöttää kapaa yhtään? Kupla menee päälle. Miten meillä logistiikka kestää? Se on myöskin Tengu kentällä nyt. Kattokaa ne kapaketjut kuorkia.
Lobi ottaa hittiä. Kestääkö meidän revit? Kestääks meidän revit? Pitäis kestää ihan hyvin. Saatko? Kallis toi appa. Proteus. Sori Pauli. Proteus kamppaa. Saako neutti niin kapa? Jonkun verran. Wanderi on ainakin ihan kuiva koko ajan. Me pitäis saada toi paali nyt pois. Anne ei Biorantti pitää nyt tätä koko ajan talmassa. Mä pääsen kohta kentälle takaisin. Neuvotaan paali. Kaikki paaliin. Neutti, kaikki muu. No kuka on kaikista lähimpänä näistä paaliin? Vanderi, viititkö broadcastia? Viitsin, sori. Kuka on lähimpänä paaliin? Kallista spadanoa. Se saa kapasyötön tällä hetkellä karkku tai tuolta kapitaalilta. Joo, tulos neutti. Me nyt on vaan tärkeintä saada toi kapitaali kuivaksi niin. Tai toi Tää sillä, että Wanderi ja plus 1 Lego, niin Nidi ja minä ja plus 1 Lego, niin otetaan Kimera. Ketä on Legoissa? Thanatos on. Joo. Ai se on Kimera. Ottava vissi. Jumalauta. Puissa pystyks ottaa vähän kauemmas noista? Kuivana. Täysin kuivana. Joo, toi paali kato neutraamet koko ajan. Merianilta lähtee kohta Devoalta. Ota kupla alas vai? Ei, no kun kupla lähti just uudelle syklille ja Overheattaa. on overheatilla, mutta ei auta. Hittaa kupla. Puoli sykliä vielä. Yes. Joo, sillä ei voi mitään. Jep, se meni se. Kalli. No lähdetään. Onko nyt neutit päällä? Missä on paali? Mä oon vaalissa kaikki neuttileivät. Ei kun neutti Kimeraan tai Nidhoggurin Depsin Valkorne. Jep, just näin. ottaa elämää taas. Neutettuut kuiviksi. Broadcast. Broadcasti aina puolella broadcast. Nidi alkaa olemaan kohta. Se on alle 1/3 kapa. Me voitetaan tää. Käy hakee saa. Kimeras neutti. Heittää kupla sinne. Jaka Jos meillä on kapoja. proteuksia, proteukset pitää käydä noissa kapitaaleissa pois. Ne on tärkeitä. Ihan rauhallisesti. Wanderi huude heti kun Nidi tai Kimera on tyhjiä. Nidi vaatii lisää neuttia. Mitä Kimera? Tarkistan hetki. Onks täällä neutti Lego? Mulla on Dragonilla. On Turollakin. Onko hakee Sabre vai neutti Lego jostain? -1 Guardian. Kimera 3/4 saa kapa. Merianne pistää sitä Guardianin. Pystyn. Ota. Eikö sit saa, joo, käykää vaan uusi Guardian saman CP kipoista Guardianin. Kaikki neutti nyt Nidiin. Kaikki neutti Nidiin. Läpätään se alas, neutetaan se kuivaksi, otetaan sitten seuraava räisitään heti. Reset. Tulee lisää kentällä. Proteus tuli siis. Jos ei olla Guardianin kuivassa, niin vaihtellaan pois sitä. Anteeksi, mitä? Jos et ole Guardianissa, niin pois kanavalta. Paketti murtuu. No kun mä haen uuden Guardianin, ottakaa nyt heti. Siksi aikaa. Eiks Jaskalla ollut vauhtiin, kun meni läpille? No kaikki akkoja, pointit ja levi. Nidi liikkuu, se on pois. Neutit Kimeraa. Mene varme. Jammeis. Visaa. Thanatos on pois Siäkestä. Triakesta. Niin on. On pointista. Panekene meinaa tippua. Me tippus. Jäti pahin. Me ollaan liian kaukaan tästä nyt. Ihan kiinni nyt. Siis tohon naglafareihin väliin ja pyörii ton keskimmäisen naglafarin ympäri. Onks Tai on Kimera. Jos Depsi on nyt Balkornissa, niin pitäis kokeilla nyt yhtä blokkia tosta. Saatais vähän VP pois. Joo.
Nyt Ken. alkaa tippua. Noniin, Mä paskon niitten EC-droneja. Palgorni nyt täys depsi. Alkornin sulaa nyt. Overheattaa. Ei sulla. Ainakin vähän sulaa. Meillä tippuu Guardianit, että ei pysty pitämään hengissä enää. Okei, no niin hei, regruppi, varppi pois. Alaini Otavalle kaikki, onks jossain pointti? Ei pääse. Millä EC-drone oot? ilmaa, heittäkää kiinni. Kuka pointtaa? Proteus poittaa mua. Nimi! Ota Alaini Otava Suoholelle samalla kuitenkin. Niin, AB päälle, MVD päälle. Mikä Proteus? Blacksmithilla on Enrikan niskassa. Jeesan Legioni myös voitto. No niin, Ja sitten dumpataan EC-droneja. Saladin Astro. Loki. Ottakaa irti. Scramblatkaa kaikki. Vetäkää niihin suuntaan. VP:jä myöskin, jos pystyy. Oliko se varppikäsky äsken vai ei? Ei vielä. Aika moni varppas. Jotain porukka lähti jo. Juu, Jep, No niin. kiitti vaan. en itsekin. Tulen takas. Ei, Mä älkää varppaan sit pois. Pois, Tuu. vaan nyt pääsee. pois, jos Turha pääsee. siihen jäädä, kun meillä lähti niin moni pois gridiltä. Täällä on 9 jätkää, 10 jätkää ja pois tolella. On pois nyt juuri. Joo, menkää pois jos pääsette. Onks haja? Bookmarkit ei oo päivitty. PV Streets. On ne päivitty, ois pitänyt aikapäiväistä päivittyä. Ei ainakaan mulle oo tullut. Mä hyppäsin tyhjyyteen tuolla bookmarkilla. GF-lokaali. Ejakulation ending.